Joo, ollaan tänään täällä Keljonkankaan talvileiskalla. Ei olla käyty aiemmin heittämässä. Nyt käydään heittää kasuaalikierrosta ja katsellaan, jos tästä jotain pätkää kuvataan ja muuta vastaavaa. Ja tänään mulla on seurana täällä paikallinen suuruus Saarijärveltä, siis ei täältä. Sitten Jyväskylän kotiutunut mies, joka opetti Väinö Mäkelän heittämään. Eli kaikkien tuntema JunnuKartio. Kaikkien tuntema ja rakastama. Ja kyllä. Väinön putti, niin se on minulta se on niin kuin saanut sen statsin siihen. Että... Niin, eli jos haluatte oppia puttaamaan, niin ei muuta koodia JunnuKartiolle, niin se opettaa teidätkin puttaamaan. Joo, Keljonkankaan talvella leiska on tosiaan 9-väyläinen ja ei ole hirveän pitkiä väyliä, että ykkösväylä on pisin melkein 100 metriä, mutta sen jälkeen on tämmöistä vapaat 60 metristä väylää käytännössä kaikki. Ihan kiva, kiva talvirata. Niin no, se on näitä mitä tänne tulee. Mä en tiedä miksi se johtuu, mutta tänne tulee ihan törkeästi aina noita. Päällä 2. Ei ole 158 metriä talvileiskalla, vaan abouttia 60 jotain metriä. Olisiko putteriheitto, suora heitto, kiva heitto. Mieluummin enempi kuin vähempi. Joo. Ei siellä päinkään, mutta just niin kuin sanoin, että on lähellä. Näinhän se on. Tylysti tälle ohi tästä. Se putilla. Oli joo. Ai katsoin, kun se lähti käestä, aika hyvä. Aika monta puolta. Lyhyin väylä on vissiin tämä mando oikealla. Kori on 50 metrin päässä about. VG-väylä. On se siellä iso hyssinkin paikka, jos semmonen löytyy. Mä en vaan tiedä, onko siinä mitään järkeä meillä, mutta... Näyttää hyvältä heitolta, mutta se osuu puuhun. Kyllä säkin lyötti puun sieltä. Ei huono. Nää, mutta porukkoja saa käyttää, niin on perfekti. Se sun kieko. Tuo. Anna se tuolla vanhalla korilla. Tää voimaa saa yhtään. Tuliko se takaisin? Koreilla, jos semmonen löytyy. Mä tiiin, tossa ei karmo.
putilla. Helppoa. Mitkäs oli JunnuKartio miettinyt Keljonkankaan talviradasta? 10/5, jos minulta kysytään, mutta 5/5, jos totta puhutaan. Joo, about tämmöstä. Kivaa lyhyttä väylää, putteriheittoa paljon, mitä talvella on hyvä treenata, ei tarvitse kiekkoa sen jälkeen etsiä ja muuta vastaavaa. Ja kierroksen jälkeen kannattaa aina käydä Keljonkankaan ABC:llä ostamassa joko evästä tai paskomassa alleen, niin kuin mitä